Älä enää mieti sitä, että aamen, että teet taas tän, tai sitten, että skippaat seuraavan päivän. Vai että et skippaa hampaiden pesemistä, eikö niin? Niin pidä sun jutusta samalla lailla kiinni. Tee sitä. Skippaat, me lyödään sun hampaat sisään. Eikö niin? Yhtäkkiä hammashar... Yhtäkkiä arvioidaan hampaat pestä. Joo. Sä katot Khan Visionia ja mun nimi on Muttaki Khan. Mä haastattelen tänään Muhtari, a.k.a. Ancient Minister. Muhtar on näyttelijä ja kertoo vähän siitä, että miten sä pääsit alkuun. Jää ihmeessä kuuntelee. Kerro joku vitsi alkuun. Reellisesti. Jokainen, joka kysyy, mä jäädä aina, kun kysyy mut tollaista. Mulla tulee... Spontaanisia vitsejä. Joo. Nyt kun myös sanoin, jos teet selitä jotain sulle tässä, kun tulee. Ja musta tuntuu, että niinku ihmisillä on isompi odotus aina silloin, kun hei, kerro vitsi. Sitten kaikki eikö odottaa, niin? että nyt tulee jotain tosi hyvää settiä. Siis ei se... It doesn't work like that. On, niin? Ei mulla ainakaan. Mun kaikki sanoo, että se on niin hauskaa, ei tiedä, tälleen. Mm. Ja sitten kun mä selitän asioita, mun tulee, tiedätkö, siinä... tyylisiä ajatusta, että tähän voisi heittää jotain, sitten mä heitän siihen. Mm. Sitten kun sanon, että koomikaa, heitä jotain, niin mä oon silleen... Onko se tietyllä tapaa silleen, että se sama vitsi ei olisi hauska, jos ei olisi sitä kontekstia siinä, mihin sä heität sitä? Ymmärrät sen, mitä meinaa? Joo, silleen, että mulla on, että mulla tarvii olla jonkinlainen tarina sille, että mä voin heittää vitsi. Mä voin heittää ilmankin, mutta mä en osaa etsiä aihetta. Jos mä heitän vitsi yhtäkkiä. Mm. Että mä osaan heittää sit, kun puhun jostain tietystä aiheesta, mä voin heittää eti siihen. Ihan saa mikä aihe se on, voi heittää siihen. Mm. Mut kun mut kysytään, mä annetaan vähän niinku se valinta päättää aihe, ja missä mä heitän sen vitsin. Siinä on vaan game. Ei tuu mitään tiedä, se päähän. Konteksti on tärkeä. Joo. Vitsi, onks mulla joku vitsi? No, mulla on yksi frendi, jolla on muuttofirma. Okei. Okay. Okay, sit tota... Sinä oli viemässä niinku kamoi sellaiseen... hissiin ja sitten yksi vanha mummo oli silleen niin kuin ootti siinä, että venä, että ne menee pois. Sitten ne on silleen, että ei tuu vaan tähän. Ja se on myös maahanmuuttajataustani. Se mummo? Ei vaan, siis tämä mun kaveri. Sitten sit kun se mummo oli siinä ja sitten se lähtee pois kolmosessa ja sitten se oli silleen, että kiitos. Sitten tämä jäbä silleen, että mitä sä kiität? Eikä, mistä sä kiität meitä? Se on silleen, no siitä, että mä sain tulla tähän hissiin. Se on silleen, oh hiljaa, meidän pitäisi kiittää sua, että me saatiin tulla tähän maahan. Mitä sä kiittelet meitä? Mutta se oli paljon hauskempaa, kun mun kaveri sanoi. Ei, siitä on tietysti se, koska se on ollut siellä, se pystyy tuoda vähän enemmän sitä tarinaa eloon. Joo. Se, että teet, sä kerroit mulle tämän, niin sä et pysty niin paljon tietysti tuoda sitä tarinaa ns. Eloon, kuin sä, joka oli itse siinä tilanteessa. Kyllä. Muhtar, Ancient Minister, a.k.a. käykää Chigaa Instagramissa. Kerro vähän itsestäsi. Kuka sä oot? Mä oon Muhtar Abdi, 22-vuotias nuori Itä-Helsingistä. Mä teen videot YouTubeen, somea ylipäätänsä. Mm. Mä teen vähän kaikenlaista. Mä vedän jonkinlaisia pieniä keikkoja mainoksista, tai sitten mä oon jossain avustajanossa elokuvassa. Mm. Mä vähän niin kuin teen kaikkea ja kuvaan, mutta päämääränä olisi, että musta tulisi näyttelijä. Lyhyesti sanottuna artisti. Sä teet erilaisia asioita. Joo. Mulla voi... vähän, joo, sano vaan. Ei voi, se olisi sana artisti. Mä en itse, no pistänä ns, minä sanoisin, mitä niin kuin nimikin. Kategoria. Joo. Tai... Kategoria olisi, että mä haluaisin olla näyttelijä, että niin kuin, että mut tunnettaisiin ns. Näyttelijänä. Mutta tällä hetkellä, kun mut kysytään, mulla ei ole ns, minä sanoisin, tiettyä nimikettä. Mm. Että ei ole, että mitä sä teet? Mä oon silleen, mä teen videoita. Mm. Mutta mä haluaisin, että porukka olisi silleen, tää on se näyttelijä. Mutta kun mulla ei ole tarpeeksi, että sä matskuu siihen, niin... Onko se semmonen niin kuin pidemmän tähtäimen juttu, että sä haluat olla näyttelijä. Ai niin hei, sit puhu vähän lähellä. Mulla on tosi kattava ääni. Okei. Okay. Ja sä voit puhua vaan ihan kovempaa, niin saadaan paremman laatusta. Okei. Okay. Eli näyttelijä olisi semmoinen ura, mitä sä haluaisit tehdä. Joo. Et kesti hetki, että mä tajun, että mä haluan tehdä sitä, mut kun mä katson taaksepäin, niin aika paljon asioita, joita mä tein, että sä vähän niinku... oli niinku aikaisemmin. Joo, johti siihen tiedätkö, päätökseen, että ne oli sille vähän oli sellaisia en mä sanoisi merkkejä, mutta sellaisia asioita mitä mä tein
tai ilman, että mä tajusin, että mä teen niitä. Mm. Että mä olin tehnyt tätä pitkään aikaa. Mm. Joo, sano. Ei, siis mä mietin vaan, että kuinka vanha sä olit, kun sä älysit, että okei, näytteleminen on semmoinen asia, mitä mä haluan tehdä. Mä olis tulossa ihan oikeastaan. mä olin ammiksen tokal. Ja, mitä sä opiskelit silloin? Merkonomitutkintoa. Okei. Okay. Hauska juttu. Mä halusin oikeastaan lopettaa silloin se tutkinnon ja mennä datanomiksi. Mm. Koska musta tuntuu, että siellä, mä en saanut mitään aikaiseksi siellä koulussa. Mm. Mut mä olin silleen, että you know, mä oon nyt täällä. Tästä on kuitenkin hyötyä. So, miksei tähän kuitenkin loppu vaan. Mm. Ja siinä vaiheessa, kun mä mietin, että kaikkia noita, että mä haluan lopettaa, mä haluan vaihtaa alaa, mä haluan tehdä näin. Mm. Mä tajusin siinä vaiheessa, että mitä mä oikeasti haluan tehdä. Mä aloin miettiä, että haluanko mä oikeasti olla merkona, haluanko mä oikeasti olla datana, haluanko mä oikeasti hakea jonkin toiseen kouluun, vai mitä mä haluan tehdä. Mm. Sitten siinä vaiheessa mä aloin miettiä taaksepäin, mitä mä oon tehnyt aikaisemmin. Ja mä oon ollut harrasteteatterissa. Mä olin, Hassan oli täällä viimeksi, niin mä olin Shout out to Hassan. Yeah. Hassan Michael. Miksi Hassan Michael aina paikka? Kontulan Hassan. Kontulan Hassan. Mä oon sun huudellut, sä... Eiks niin? Olla. Anyway, niin sä sanoit, että sä olit siinä harrastoteatteriin. Minä Hassan, Rose. Rose vaan piileskelee aina näissä kaikissa podcastissa. Niin? Rose, sun pitää tulla tänne. Ota muuhun yhteen. Skuuli. Anyways, se, minä, Fuk, koiralu, sit oli Mitsi, oli aika monta ihmistä siinä, tiedätkö? Mutta loppujen lopuksi vähän niin kuin se porukka pieneni, mitä enemmän porukka, sit siitä näki vähän niin kuin ketkä oikeasti halusi olla siellä, ketkä ei. Mm. Et siellä nuoristalossa tehtiin, rakennettiin sitä studioa, ja sit tehtiin tuo harrasteteatteri. Mm. Niin siinä mä olin pari vuotta, sit mä tein junnuna mun broidien kanssa, tiiätsä, meillä oli sellainen tiiätsä, juttu, että me aina keksittiin jonkinlaisia tarinoita. Mm. Ja tiiätsä, yritettiin tappaa aika. Se oli silloin, kun tiiätsä, ei ollut teknologiaa. Oli Pokemon-kortit, Beyblade. Silloin sun piti keksiä tekemistä. Se ei ollut vaan, että sä menet tiiätsä, googlaa jotain tekemistä itsellesi. So, siinä me junnun keksittiin kaikkialaisia tarinoita. Meillä oli sellainen leikki, että te pelasitte erilaisia rooleja vähän niin kuin. Joo, me varsinaisesti pelattu. Jotenkin mä päädyin, että sä itse sit vähän pelasit itse sitä roolia. Mm. Mutta yleensä mitä mun broidi esimerkiksi teki, tai mitä me tehtiin, oli sellainen peli, että meillä on joku minuutti aikaa keksiä yksi sana. Ja sitten, että jokainen meistä sanoi yhden sanan. Että se on niin kuin minä ja mun kaksi iso broidi. Meitä on kuusi perheessä. Mm. Niin mulla on kaksi isobroidia, jotka on mun vanhempi, sit isosisko. Mm. Ja sit kaksi pikkubroidia. Yeah. Niin mun broidit oli silleen, että ne sanoi yhden sanan, ja toinen sanoi yhden, ja sit mä sanon, ja sit me pitää keksiä siitä tarina. Okei, okay. Nice. Se oli aina tolleen. Ja sit, se on aika luovaa, niin kuin, tai leikkimistä. Se on. Nyt kun miettii, että se on ennen se oli, mitä me mietittiin. Se on aika haastavaa silleen tehdä tolleen. Ja sitten siinä se hauska juttu, että miksi me tehtiin sille oli vaan sen takia, koska kukaan ei suostunut ottaa toisen ehdotusta. Mm. Mä haluan tehdä näin. Ei, en mä halua. Toinen, mä haluan tehdä näin. Ei. Mm. Se on okei, okay, no sitten kaikki sanoi yhden sanan. Mm. Niin, että nyt kun sä mietit, toi oli oikeasti luovaa. Silloin, ja silloin me mietittiin vaan se, että mä en halua oikeaksi sitä tarinaa. Ego juttu. Joo. Sitten niin nuoren vielä. Mutta sitä mukaan me tehtiin noit, ja sitä mukaan aina kun mä kerroin jotain asioita ihmisille, jotain, tiedätkö, tarinoita sanotaanko, niin mä aina tiedän, että se eläydyi siihen. Se ei ollut vaan, että mä menin tänään, tiedätkö, tänne, vaan se oli niin kuin, että yhtäkkiä mä oon tää toinen rooli, tiedätkö, yhtäkkiä mä oon se bussikuski, joo, tiedätkö, mitä bussikuski sanoi. Se oli niin kuin, että et sä voi maksaa tolle, sille. Mä menin siihen, tiedätkö, se eläydyi mukaan. Ja sit, tyyli joo, sitä mukaan, tiedätkö, mä tajusin, että you know, this is what I wanna do. Miten some vaikutti siihen? Koska mä veikkaan, että somella on iso rooli siinä, että miten sä pystyt jakaa sun töitä, tiedätkö? Tai sun tuotoksia. Hauska juttu sinänsä. Some ei ole niinkään paljon... Mä en ole saanut niinkään paljon sitä kautta mitään, joka on sinänsä jännä. Keikkoja, sä puhut keikoista. Joo, keikoista. Et kaikki keikot, mitä mä oon tehnyt, ei ole tullut somen kautta. Okei. Okay. Että jokainen... oikeastaan pari on tullut, mutta niinku, ne ei ole sellaisia
NS-näyttelyyn. Mm. Kaikki muut mä oon niinku itse tehnyt, että se niinku mennyt ihan henkilökohtaisesti hakea sinne, ja kaikki muut, jotka ei ollut NS-näyttely, on tullut sitten taas somen kautta. Mm, mm. Mutta syy, miksi mä nyt itse haluan enemmän tehdä juttuja somessa, on sen takia, koska mä oon enemmän näkyvyyttä. Mm. Ja sitten mukaan, kun mä saan enemmän näkyvyyttä, niin enemmän rooleja. Mm. Koska siinä on yksi sellainen ärsyttävä juttu, mitä mä oon huomannut. Sitten kun mä saan mun ekan roolin, sellaisen kunnon sivuroolin 3 vuotta sitten, mä olin sellaisessa sarjassa nimeltään Syke. Okei, okay. Mä oon kuullut tuosta. Se on aina kuin Grey Anatomy, mutta tiedät, se suomalainen versio. Mm. Niin mä sain sen roolin otettua. Ja... Mikä rooli sulla oli siinä? Niille, jotka ei ole kattanut. Jos, mä en tiedä, ketkä muistaa Knockout Gamea. Muistin silloin, kun oli muutama vuosi sitten, oli sellaisia, oli junnuja, jotka tiedät, se leikki sellaista Knockout Gamea. Aha, että piti lyödä joku tajulta. Joo. Joo, okay. Ja sitten, että se alettiin syyttää porukkaa, jotka ei ollut siinä mukana. Joo, joo, joo. Okay. Esimerkiksi Daherit, että sitä syytettiin siihen. Aha, okay. Kaikki porukoiden nimi pistettiin nettiin. Okay. Ja sitten osoitteet. Niin, että joku hommafoorumi, homma varmaan. No tyyli, yeah. Siis... Mutta tiedät, että jos olet päässyt hommafoorumiin, you made it. Oikeasti. No en mä tiedä. Mä oon kanssa hommafoorumeissa. Okei, okay, no mutta mä yritän päästä sinä. Just wait for me. Mä tuun back up. Eiks niin? Niin, sit siitä Knockout Gameista. Niin, sit siitä Knockout Gameista tehtiin jakso. Okay. Niin sanotusti. Ja sit mä haluan somppua siitä. Joo, koska se rooli, tiiätsä, tai se tarina pyöri sen ympärille, että olisi tää Knockout Game, sit syytettiin ihmisiä, jotka ei ollut siinä mukana, ja mitä seuraamuksia siitä tuli. Mm. Ja se rooli, se ääni oli Daher. Ja mä olin silleen, että tämä äijä, tämä mun serkun nimi on Daheri, se oli oikeasti mukana. Mä selitin, tiedätkö, niille. Mm. Mä sain sen roolin loppujen lopuksi. Ja se meni silleen, että mä olin tappelussa jonkun, tiedätkö, 40-vuotiaan alkoholistin kanssa, sanotaan. Mm. Ja sitten se tiputti mut. Sitten me mentiin sairaalaan ja mulla todettiin, että mun, tiedätkö, oli joku, mä en tiedä, oliko se ollut kuulovaurio. Joo, yeah, okei. Okay. Niin sitten me pistin mut leikkaukseen. Sitten se leikkauksen jälkeen mä menin koomaan. Mm. Ja mä en ole vieläkään herännyt sua, tiiätsä. Ei ole koodannut mun sen jälkeen. Okay. Se voi olla, että mä nukun vieläkin koomassa. Ah, siinä sarjassa. No silleen, joo, jätetään toi nukkuun vaan, tiiätsä. Miltä tuntui eka kertaa, kun teit tuollaista kuvaushommaa? Siis reellisesti... Eikö se ole tosi rankkaa? Mä olin niin paineessa, eka päivä. Mm. Mä olin niinku... Koska mitä mä oon huomannut sen... Silleen, mitä sä kelaat, että leffa menee näin. Mm. Se on tietysti se movie, ei kukaan mieti, mitä sen taustalla tapahtuu. Mutta kun mä menin sinne se päivä, siellä on niin paljon porukkaa, jota sä et olettaisi, että siellä olisi. Mm. Sä oot silleen, että mitä nämä tekee kaiken näin, tiedätkö, työntekijöillä tai avustajilla ylipäätänsä. Mä olin miettinyt, että mut pyydettiin tänne, mä oon yksi ihminen, kaikki nämä on täällä myös, ja mulla on tietysti tällainen tiedätkö, iso sivurooli tässä jaksossa. Mm. Niin kuin tällä viikolla sanotaan. And they're gonna focus on me. Mm. Ja sun pitäisi tehdä, että I need to bring out my best. A-game. Joo, A-game, tiedätkö, mä oon vaan silleen... Mä istun, tiedätkö, siinä safkaan. Mä katson, siinä on, tiedätkö, niitä päänäyttelyjä, jotka on ollut siinä muutaan tuotantoon. Yeah. Että, tiedätkö, mä safkaan, ne vaan syö siinä, tiedätkö, puhuu jotain. En mä halua tulla siihen haastatteluun, tiedätkö, että joo. Mä katson, että sä näit sen ne kuvat siinä, tiedätkö, lehdessä, mitä ne otti musta. Mä katson, nää, tiedätkö, legit julkiksi. Mä katson, niin kuin, että mä oon täällä. Tiedätkö, I need to bring up my A-game. Mä mietin kaikkia tollaista koko ajan. Mm. Ja sit kun ne pisti sen kuvauksen pyöri, tuolla on kamera, tuolla tiedätkö, avustaja, tuolla on kuva ja täällä on tää. Vähän niin kuin mun studio. Joo. vähän enemmän ihmisiä. Mut. Ja sinne ottaa multa jotain. Mm. That's what I think. Sille mä vähän niin kuin oletan, että okei, ne ottaa nyt multa jotain. Kaikki nää on valmiina. Mm. Ja ne on silleen, niin, pistä kamera pyöri. Mm. Ja mä oon niin kuin, että tuukse muistaa mun lainei. Siis on... Pitääkö se olla just silleen, mitä ne haluat, että sä sanot, vai riittääkö se, että se on about lähellä? Riippuu. Joo, riippuu. Riippuu tuotannosta. Jotkut voi olla, niinku, että niinku spa on, niinku ne haluat sanoa nämä tietyt sanat. Joo. Ja sitten jotkut taas on, että sä voit vähän niinku sanoa, miten susta... Improvisoida. Joo. Mm. Et yleensä ne haluaa, että yleisesti leffoissa ne haluaa, että sä... Meet sen tekstin mukaan, ehkä vähän omalla tavalla, mutta kuitenkin, tiedätkö, stay true to the story.
Niin, että sen pitää jotenkin tukea sitä tarinaa joo. ja sitä narratiivia. Joo. Jos se ei ole siinä, niin sit siinä menee vähän niin kuin se pointti. Joo, että sun pitää kuitenkin, voi olla, että sulla on joku oma touchi siihen, mutta kuitenkin tiedät, että se viesti tulee perille. Mm. Mitä sun, niin kuin, mitä, miksi just näyttelijä? Mitä se, niin kuin, onko se julkisuus siinä, mikä niin kuin, sua kiehottaa? Mikä siinä niin kuin, kiehottaa sua? Tietysti? Mikä on se niin kuin, deepin syy? Miksi sä haluat näyttelijä? Onko se sen takia, että sä oot vain hyvä siinä, tai sä koet, että siinä on just oikeanlaista haastetta, tai sä koet, että sä oot elossa siinä? Mikä se juttu on sulle? Siinä on... Mä oon miettinyt kyllä tota jonkun verran. Miksi mä haluan tehdä? Haluatko mä tehdä sitä sen takia, että mä voisin olla julkis? Mm. Silleen, että kaikki tuntee mut. Vai haluatko mä tehdä sitä niin kuin minkä takia? Mm. Jos miettii, tota, niin mä oon tullut siihen päätökseen, että mä haluan tehdä sitä sen takia, koska mä pystyn... eläytyy sellaisiin rooleihin, mitä mä en ole ennen tehnyt, ja pystyn ymmärtämään esimerkiksi joitain asioita paremmin sitä kautta. Mm. Ja se on myös enemmän sellaista itsetutkiskelua, mutta tärkeintä on vaan se, että mä pystyn tuoda itsestäni asioita esiin, mitä mä en ole pystynyt normaalisti tuoda esiin. Mm. Et musta tuntuu, että se on the right place to bring it out. Mm. Ja mä pystyn... Musta tuntuu, että mä pystyn tuoda niinku the best of me siinä, kun mä näyttelen. Että se on mun mielestä jotain, mitä mä pystyn tehdä parhaiten. Mm. Ihan saa mitä duunia mä teen, musta tuntuu, että näyttely on sellainen asia, mitä mä pystyn tehdä parhaiten. Joo, mä huomasin, että se niinku... Tää on mun mielestä hyvä asia, mitä sä teit, kun sä olit koulussa. Huomasit, että okei, tää ei ole mun juttu. Tai sä et koe, että se on tarpeeksi haastavaa. Pohdit, mistä tykkää, tai mitkä on sun vahvuudet. Kirjoitit sä näitä asioita ylös, vai oliko se semmoinen spontaaninen asia, mikä tapahtui sun päässä? Et mitä tapahtui tossa ajassa? Koska musta tuntuu, että niinku suuri osa nuorista on vielä siinä tilanteessa, että okei, onko tää lukio mulle, onko tää amis mulle, haluanko mä oikeasti yliopistoon, vai mitä mä haluan tehdä, missä mä oon hyvä, tiedätkö? Ja sit jos sä et löydä mitään, missä sä oot hyvä, niin sä assosioit ittees omaan identiteettiin sen, että hei, mä en osaa mitään, tiedätkö? Mm-hmm. Sit on ihmisiä, jotka on silleen, että hei, mä osaan jotain ja mä haluan parantua siinä, tiedätkö? Niin... Mä sanoisin, että mä olin... I was lucky. Mulla oli vaan, tiedätkö, edellisesti tuuri, että mä tajusin siinä iäs. Mm. Koska porukka, jotka mä tiedän, en ne vieläkään tajunnut sitä asiaa. Mä aina sanon niille, että mulla oli tuuri, että mä tajusin siinä iäs sen, mitä mä haluan tehdä. Mm. Että ei siinä, tiedätkö, paljon muuta. Ja en mä oikeastaan kirjoittanut paljon mitään. Se on vähän niin kuin, tiedätkö, kun leffoissa sanotaan, että on tietysti se heuraka-hetki. Että se vaan niin kuin, I get it. Light bulb. Joo. Mulla kävi sellainen tilanne, että mä vaan niinku, se, kun se iski päähän, se oli siinä. I just knew it. Mä olin silleen, I gotta do this. And this is my thing. Joo. Jatketaan tuossa seuraavassa klipissä. Right. Koska mistä mä tunnen sut parhaiten? Mä en hirveästi katso leffoja tai sarjoja. Yeah. Ja vielä vähemmän niinku suomalaisia. Ei silleen, että ne oli huonot. Salatut elämät, tietä, for life. tota, mä en tiedä, miten te kaikki pystytte tuo. Ei, en mä katso mitään, toi oli vaan vitsi. Okay. Mutta mä tiedän sut niinku, just siitä, että mä oon kanssa idästä, idän kasvatti. Mutta sit tota, myös tuolta Instagramista, ja sun Instagramhan on Ancient Minister. Yeah. Mikä on tarina sen nimen takana? Mistä toi tuli? Se on yhdestä pelistä. Ja... Se on sellainen peli nimeltään Super Smash Brothers. Okay. Eli se on sellainen franchise-peli, joka on ollut viimeiset 20 vuotta pystyssä. Siis onko se Nintendo peli? Joo, missä on Super Mario ja joo, kaikki mahdolliset Nintendo-hahmot, jos soitit, että se miettii. Ja se oli niin kuin meidän ekoi pelejä, mitä me pelattiin junnon. Mm. Ja meillä oli silleen, että kun meillä oli iso perhe ja yksinhuoltaja äiti, niin meillä oli... Ei ollut niin paljon tiedätkö, vapauksia, mitä sä olisit sanoa, tiedätkö, mitä normin perheissä on. Mm. Että on, tiedätkö, että saat vähän kaikki helpommin, kun on tiedätkö, tyyli mutsia, faija perheissä, ja sitten on vähän ehkä, en mä sanoisi vähemmän lapsia, mutta olisi tiedätkö, helpompi tiedätkö, pärjää niin kuin, lasten tarpeiden kanssa. Siinä niin kuin, tarkoitat sä sitä, että joissain perheissä keskitytään enemmän laatuun kuin määrään. Joo. Let's put it this way. Siinä oli se hyvä, tiiätkö, hieno juttu oli siinä se, että kun, siis reellisesti propsit mutsille, yeah. You know, she made it with us, ja siinä oli se jännä juttu, että me opittiin siinä, kun oli ehkä vähän köyhemmät oltaan, en mä sano niin kuin
kamaa, me ollaan Suomessa. Mm. Köyhä ei ole Suomessa niin kuin köyhä. Mm. Mutta siinä oli vaan se, että ei ollut esimerkiksi pleikkaa nelosia, tiedätkö, pleikkaa kolmosia. Tiedätkö, se ei ollut tällaista meininkiä. Että saa ymmärrän, joka vuosi. Mä ymmärrän täysin, mistä puhut, koska mä tuun itse kanssa. Mä en sanoisi köyhä, mutta siis meillä oli vaan niinku erilaiset prioriteetit asioihin, mä sanoisin. Ja mullakin on iso perhe, niin. Ja en mä saanut kaikki asiat, mitä mä halusin, tiedätkö, lapsena. Ja mun mielestä se on ihan hyvä. Mä joudun, tiedätkö, itse niinku tehdä duunia se eteen, ja sitten mä arvostan enemmän niitä asioita, mitä mulla on. Ja sitten siinä on myös toinen asia, niinku, kun me puhutaan tälleen, että kellään ei ole täydellistä lapsuutta, tiedätkö. Se on vaan karu fakta. Jos vaikka sulla olisi rahaa ja kaikkea, mitä sä halusit, mutta sitten voi olla, että sun vanhemmat on tosi tietysti kiireellisiä, ja ne ei pysty antaa sulle tarpeeksi huomioon, mikä on melkein tärkeämpi kuin mikään muu asia. Joo, toi on totta. Mutta anyways, sä olet sanomassa. Se Super Smash Brothers. Mm. SSBU, that's it. Yes. Tai siis the latest. Mm. Mut. Oliko siinä joku karakteri, jonka nimi oli? Joo. Ancient Minister. Yeah. Okei. Okay. Niin, mitä siinä kävi, oli se, että kun meillä ostettiin tyyli just yksi konsoli, niin sitten säkin tiedät, että sillä ei ostettu joka vuosi. Niin me saatiin kone, johon me ladattiin emulaattori. Mm. Ja sitten emulaattori, tiedät, että me ladattiin siihen kaikki, tiedät, sä, 80-luvun pelit, tiedät, sä, kun ei pysty lataa uusia pelejä, tiedät, ei se prosessori pyöritä sitä. Niin, noin 64. Joo, niin me ladattiin Super Smash Bros. Siihen, ja sen jälkeen tuli Mili, tiedätkö, kun niistä tullut, tiedätkö, about 5. Mm. Sitten se, kun se tuli, niin sitten jälkeen taas tuli toinen, sitten on tullut, tiedätkö, taas toinen. Aina kun, tiedätkö, tuli, me pelattiin niitä. Mm. Ja me vähän niin kuin kasvettiin se peli parissa. Mm. Mä olisin yhdessä vaiheessa Somaliassa, ja ne oli tuomassa sitä uutta peliä. Ja sitten siinä uudessa pelissä oli sellainen story mode. Niin sitä story mode, kun sinne alkoi, tiedätkö, tuomaan sitä siihen, niin me yritettiin keksiä meidän broidien kanssa, että minkälainen se tarina tulee olemaan. Mm. Ja me saatiin jotenkin, tiedätkö, aika lailla oikein, mitä siinä tulee tapahtua, joka oli sinänsä aika jännä, koska, tiedätkö, ei me kelattu, että me, tiedätkö, saadaan niin, tiedätkö, accurate. Joo, sille ei ollut mitään sellaista ajatusta. Ja siinä tarinassa oli, tiedätkö, sellainen äijä, jonka nimi on Ancient Minister. Ja jotenkin, miksi mä otin sen nimen, on sen takia, koska se vähän niin kuin heijastaa mun lapsuutta, ja mitä mä kasvoin. Mä kasvoin pelien parissa. Ja se oli vähän niin kuin mun oma escape. En mä harrastanut ikinä mitään, niin tiedätkö, pelit oli sellainen juttu, mitä mä tykkäsin tehdä parhaiten. Missä pääsi sellaiseen flow-tilaan. Et tarpeeksi haastet ja mielenkiintoista tekemistä. Joo, ja nyt on online-pelit, niin tiedätkö, nyt voi tiedätkö, rekittää porukkaa chillisti. Niin. Mutta siitä se Ancient Minister, mikä siinä oli siinä karakterissa, että se jäi sulle mieleen? Tai sä halusit ottaa siitä jopa IG niin kuin se oli Nikin? Se oli, tiedätkö, aluksi sellainen, tiedätkö, villain. Että mitä se teki pahis. Siinä. Joo. Mutta sitten myöhemmin se tajusi, tiedätkö, että mitä se tekee, tiedätkö, on väärin. Ja sitten se, tiedätkö, yritti korjaa asian. Ja musta tuntuu, tiedätkö, että on mitä siinä, mikä mua kiehtoi siinä hahmossa, ei ollut ehkä se, että se oli mikään, tiedätkö, villain, vaan, tiedätkö, enemmänkin se, tiedätkö, että se näki asiat vähän eri tavalla. Voi olla, että se näki asiat vähän eri tavalla, mutta sitä manipuloitiin sitten, että se tekee asiat väärällä tavalla. Mm. Se halusi korjaa asiat, mutta se korjasi ne väärällä tavalla. Ja mikä siinä vähän kiehtoi oli se, että kaiken sen jälkeen se yritti fiksaa asiat. Alvesi, että se ehkä vähän too late, mutta kyllä se jotenkin, se mysteerisyys, että se jotenkin jäi päähän. Se oli niin, että se cool hahmo. Ja sitten kun sä tykkäät vielä näyttelemisestä, niin sit just tommonen niinku kompleksi hahmo. Joo, niin. Jotenkin jää helpommin päähän kuin tiedätkö Mario. Kaikki tietää kuka Mario, mutta sit Ancient Minister on sellainen, että en mä normaalisti edes pelasti lukolla siinä pelissä. Joo, mutta se jäi sulle mieleen hyvin. Mites näyttelyssä, tai ylipäätänsä, että onko sulla ollut jotain mentoreita tai roolimalleja, jotka on niinku sen jälkeen, kun sait sen idean tai oivalluksen, että hei, näyttely on just sitä hommaa, mitä mä haluan tehdä, niin oliko sulla jotain henkilöitä, jotka johdatti sut niinku oikealle tielle tai niinku sanoi jotain asioita, jotka niinku vaikutti suhun? Voi olla sellaisia henkilöitä, jotka on täällä, tai sitten voi olla niinku maailmanlaajuisia tyyppejä. Ei varsinaisesti. Joo. Oli sellaisia, että sä näyttelijöitä, joita mä tykkäsin katsoa. Joo, sanoppa jotain nimi. Jim Carrey. Mielestäni se on aliarvostettu. Ehkä nyt se on, ei boomaa ehkä niin paljon kuin ennen, mutta
silloin 90-luvusta 2000-luvun alkuun asti, ehkä vähän vielä siitä eteenpäin. Se, mitä se teki, että se oli mun mielestä jotain parhaimpia, mitä se olikin tehnyt. Ja koska se oli komedia-äijä, niin kukaan ei ottanut sitä vakavasti. Että sä et voi tehdä, mitä sanoisin, ei kukaan ota niin vakavasti, että sä komedia-leffa kuin jotain thrilleri, ja jotain, joku, joka näyttelee siinä. Vaikka joku Tom Cruise, niin joo, sehän otetaan paljon vakavammin. Joo, oh my god, Tom Cruise teki tätä ja tätä, tiedätkö? Mutta sitten esimerkiksi on sellainen leffa nimeltään The Mask. Mä en tiedä, oletko sä nähnyt. Joo, siis se vihreä naamari. Joo. Tai mä tiedän sen piirretyn, mä en ole kattonut sitä leffaa, okay, mutta mä ymmärrän, mistä se tulee. Joo. Ja siis Jim Carrey oli siinä, tiedätkö, päänäyttelijänä. Joo. Ja tämä äiti, tiedätkö, kutsutaan, tiedätkö, en mä sano, oliko se The Rubber Man? Koska se, miten se tekee, että se erilaisia, että se kasvo ilmeitä ja kaikkea näitä, niin se äijä oli siinä leffassa, se sai se maski, joo. Ja kaikki, mitä se teki siinä, oli, se on niinku, se heitti vähän niinku, että jos olisi ollut memet silloin, että memes, kaikki näet, että se heitti sellaisia juttuja kuin kai, ja se, mitä se teki sen, oli niin, että se sulava. Ja se, miten se näytteli sitä, oli, että se niin hyvä. Ja porukka jotenkin musta tuntuu, että ne vähän aliarvoisesti sitä äijä, mitä se näytteli niissä leffoissa, koska se pystyi kuitenkin tehdä myös, tiedätkö, vakavia leffoja. Mutta ehkä enemmän se, että se pystyy tehdä paremmin komedia leffoja kuin vakavia leffoja. Jotenkin kuitenkin sen äijän se energia, tai se, miten se teki niitä kaikkea, jäi päähän. Jäi mieleen sulle. Joo. Miten niinku komediaa, katsot sä paljon komediaa, ketkä on sun lempikoomikoita? Mä katson oikeastaan, tämä on se vähän niin kuin hauska juttu. Mä teen komediaa, mutta se ei ole niin kuin jotain, mitä mä yritän tähtää tai yritän tehdä. Mä tykkään, että sä olla niin kuin, vähän niin kuin, että sä humoristinen äijä. Sille jutella, heittää, että sä läppää kaikkea tällaista. Mutta mä haluan pitää sen sellaisena. Et enemmänkin, mitä mä haluan tehdä loppujen lopuksi, on näyttely. Sen takia, että se on aina hauska, että kaikki, ei se ole se, mä arvostan sitä, että kaikki pitää olla sellaisen, mitä mä oon. Ja se ei ole niin kuin väärin, mutta mä haluan tehdä, tuoda myös muut puoli esiin. Se on totta, mutta meille, tai silleen niin kuin mullekin tulee mieleen susta ekaksta niin kuin Instagram-komedia, koska se on niin kuin, se on semmoinen platformi tai semmoinen alusta, missä mä näen, että sä teet kuitenkin komediaa. Se on tietynlaista näyttelemistä. Se on. Mutta mikä olisi sellaista näyttelyä, mitä sä haluaisit tehdä enemmän, jos sä saisit valita kaikista? Vakavia rooleja. Vakavia rooleja. Ja mulla on suunnitelmista, että sä tehdään nytten lyhyt elokuvi. Että se on, että mä tykkään kuitenkin tehdä komediaa. Ei siinä mitään, mutta mä haluan myös tuoda jotain muuta siihen pöytään. Että mä haluan tehdä, että esimerkiksi mun sanalla olisi ehkä enemmän painoarvoa kuin mitä nyt on. Ei kukaan ota koomikkoa ehkä niin vakavasti kuin, no minä selitin, että sä saat se joku, tiedätkö, vakava leffa, saat Oscarin siinä, mutta kun sä teet komediaa. Mikä olisi semmoinen asia, mitä sä et haluaisi tehdä kamera edessä? Mä en tiedä, varmaan bängiä tuolla. Niin. ei natsaa. Noin varmaan ehkä sellaisia. Mitä jos Game of Thrones sanoi, että hei, sun pitää tulla tänne, mutta sun pitää bängiä jotain toista miestä? Mä sanon, I ain't taking Iron Throne. I don't need the throne, just keep it to yourself. Musta tulee Varys. Eiks niin? A master of whispers. Not bad, so, not bad. No, mut miten toi niinku vaikuttaa sit kuitenkin sun elämään, että kaikki näkee sut kuitenkin komedian avulla tai komedian kautta, just sun Instagramien kautta, niin kuin videoiden kautta, niin onko sulla tullut sellaisia paineita, että ihmiset haluaa, että heitä vitsi, vähän niin kuin tässä alussa meitsillä? Ennen oli, mutta nyt mä oon enemmänkin, tiedätkö, tyytyväinen siihen, että porukka, kun ne tulee katsoa esimerkiksi mun kanavaa, löytää jonkinlaisen, tiedätkö, escapein niiden, tiedätkö, elämästä. Joo. Voi olla, että sulla on ollut paha päivä, voi olla, että sulla on ollut, että ehkä mitä sun ylpeimpiä päiviä. Ja sä löydät, tiedätkö, jonkinlaista iloa mun mun videoista. Ja se on joku sellainen juttu, mitä mä yritän, tiedätkö, that's the main thing I wanna do. Mä haluan tuoda, tiedätkö, jonkinlaista, tiedätkö, iloa ihmisten elämää, mielenrauhaa. Ja jotenkin, tiedätkö, sellaista, että ne pystyy ottaa rennosti, kun ne katsoo, tiedätkö, mun videot. Tai olla mun kanssa. Ja jos siihen kuuluu, tiedätkö, vitsien heittäminen, I'm up for it. Jos siihen kuuluu, tiedätkö, just jotain sketsejä, I'm down.
kaikki tietysti tällaista asiaa, mä haluan tietysti, että pääasiana olisi se, että se kyseinen henkilö, joka katsoo sitä, että se piristäisi sen päivää. Mm. Miten sä pystyt treenaamaan itseäsi, että susta tulee näyttelijä? Toisin sanoen, jos mä haluan olla kuvaaja, mun pitää ottaa kuvia. Jos sä haluat olla hyvä näyttelijä, sun pitää näytellä, mutta sit se ei ole vaan niin simppeliä kanssa, koska sun pitää olla niinku yleisö, siinä on niinku monia asioita. Mutta miten sä koet, miten sä harjoitat tätä sun elämässä niin sanotusti? Muuten kuin noin, no okei, yksi noista on se Instagram-komediavideo tai sketchit, mutta onko muita asioita? Siinä on esimerkiksi monologian lukemista. Eli tiedät, se on sellaisia, se osoittaa jotain pieniä osia leffoista ja harjoitella esimerkiksi peilin edessä. Nämä on tällaisia, tiedät, sellaisia basic harjoituksia. Et sä luet sitä monologia, yrität muistaa sen ja sitten että sä yrität eläytyä vähitellen siihen rooliin. Mm. Ja sitten että sitä mukaan, että sä yrität niinku, saada esimerkiksi miten niinku, sellaisia perusasioita, mitä sä normaalisti tekis, niin yrittää fiksaa niitä. Saada että äänen kuulostaa surulliselta, vaikka sä et ehkä näyttäisi naamassa surulliselta. Ja sitten saada että itse kuulostaa iloiselta, vaikka sä näytät siltä, että sä oot murhaamassa jonkun. Mm. Esimerkiksi tietysti American Psycho, siinä oli tämä Christian Bale. Mm. Että kun sä äijät, että sä flippaa, niin ei se näy, se on silleen, ja sitten että sä nauraa ja kaikkea. Just tai että tollaista, että siinä tietysti tuodaan esimerkiksi, siinä tuodaan erilaisia tunteita yhteen, ja sitten tietysti yritetään... Se vähän tuunailee, että sun tunteita ja ääniä, ja sitten niin kuin myös sun kehon kieltä ja ilmeitä ja tollaisia asioita. Nice. Ja improvisoida, että sekin. Ootko sä kirjoittanut näytelmiä? En ole. Näkisit sä, että sä voisit kirjoitella näytelmiä? Näytelmiä, niin kuin teatteri. Teatteri tai leffaideoita, että sä kirjoitat vaan silleen jotain tarinoita, tietsä? Ja sit niin kuin keksit tarinoita. Lähiötarinoita, tietsä? Mä oon miettinyt tota aika pitkään. Mm. Mä sanoisin, että olisi kova. Jos sä haluat, mä voin tulla näyttelemään kanssa. Mä itse käynyt myös teatterissa, tietsä? Oikeesti? Joo, tai siis niin kuin teatteri... kursseilla joskus ala-asteella ja tällaisissa. Ja mun mielestä teatteri on niinku, se on tehnyt musta hyvän esiintyjän, tiedätkö? Tiedätkö, mikä on jännä juttu? Mm. Suomessa ei ole workshoppeja. Mm. Tyyli melkein yhtään. Unaha teatteri, kaikki. Sellaisia siis... workshoppeja, missä voit oikeasti niinku, työstää jotain tyyli just näyttelemistä esimerkiksi. Sanotaan, että sä käyt töissä. Kyllä varmasti on. Mä en ole Ellun kalat ja tälleen. Se sitten, että kuinka paljon sitä annetaan koulussa tai muista, mutta kyllä ei, noit ei, löytyy. Meinaan, niin kuin, että sanotaan, että sä oot duunissa 9-5. Mm. Ja sitten sen jälkeen duunin jälkeen sä oot mennä johonkin, tiedät, se ilta-workshoppiin. Mm. Että niitä ei ole niin paljon, mitä sä voisit vertaa esimerkiksi Englannissa. Mm. Pitäisikö meidän aloittaa business? Eikö niin? Eikö niin? Mutta jos saadaan aluksi kokemusta, niin voi opettaa kellekään. Mutta joo, kerro vähän noista workshopista, että millaista workshopista toivoisit? Tai... No, tyyli, jos joku haluaa esimerkiksi olla kuvaaja, niin kuvaajille tiedät, se on sellainen pikku workshopi. Tai semmoinen niin kerho, joo. Missä ne hengailee. Et joo, siellä on joku, tiedät, joka hän opettaa, of course, maksua vastaan. Mm. Ja sitten, että jos joku näyttelee, niin sitten se voisi opettaa näyttelemistä maksua vastaan myös. Ja ne olisi sellaisia, tiedät, että... Sanotaan, että siellä on 6 ihmistä. Mm. Mutta oletko ottanut selvää? Musta tuntuu, että tollaisia kerhoja... Mä oon kattonut, joo. Okay. Mut mä en tiedä itse, koska mä en ottanut niitä selvää. Niitä on reilis, mä voisin laskea yhdellä kädellä. No varmasti, ja Helsingissä varmaan kaikki, jos on jossain. Esimerkiksi. Ja on sellaisia, jotka on, mutta ne kestää vuoden, ja sä maksat, että sä... Se on vähän niin kuin koulu. Niin, kurssi tai sellainen. Että sä toivoisit jotain vähän niin kuin... Vähän vapaamuotoisempaa ja vähän sellaista harrastusmielessä enemmän kuin semmoista, niin kuin, että hei, tämä on iso investointi, että, niin kuin, että mä haluan tulla näyttelijäksi ja tälleen. Mutta improv classes, niin löytyy musta. Löytyy. No oikeasti, tiedätkö, tosi hyviä ihmisille, tiedätkö, treenaa niiden ilmaisutaitoja. Mm. Ja on moni tapoja, mitä just tiedätkö, opetella kaikenlaisia tiedätkö, tällaisia. Improvisaatiossa on se hyvä juttu, että jos tulee esimerkiksi tilanteita, jotka on vähän uusia sulle, tiedätkö, sä pystyt ehkä enemmän ja paremmin hoitaa sen asian tai tiedätkö, sen tilanteen, kun sen sijaan, jos sä et osaa improvisoida. Eikä se ole silleen, että improvisoidaan, että heittää tai niin valehdella. Vähän niin kuin ehkä mieli juoksee paremmin, tiedätkö, vastaukset ehkä löytyy helpommin. Spontaanisempi. Joo.
Et nyt esimerkiksi ennen, jos mua vertaan ennen ja nytte, I wasn't like this. Mä en ollut... Old me, new me. Joo, siis reilisesti. 2019. Ei siis. Mä olin ihan eri ihminen. Kun mä aloitin teatterin, mä en osannut, tiedätkö, mitään, tiedätkö, tällaista joku esiintymistaitoa. Ei mulla ollut mitään sellaista. Mä yritin vetää stand-upia yhdessä vaiheessa. Mä järkkäsin, tiedätkö, sellaisen... Se oli silloin, kun oli Facebookissa, että tykkää tästä, niin mä teen tämän. Mä olin heittänyt, tiedätkö, siihen... Mä heitin joku 50 tykkäys, niin mä tein tiedätkö, stand-up show. Sitten mä sain, se mä sille... Nyt mä oon kusessa. Sitten mun piti tehdä se. Mä enikin mennyt. Mä olin niin, tiedätkö, että I can. Totta kai se on niinku semmoinen tilanne, missä ihmiset tuomitsee sut niinku tosi kovaa. Ja sit mikä on nolompaa, kun sä yrität tehdä jotain ja sä teet just sen vastakohdan, että ketään ei naura tai kaikki niinku buuaa siinä. Mutta jatketaan tästä seuraavassa. No kuitenkin sä oot tällaisella vaativalla alalla tai pursue haastat tai jatkat tällaista vaativaa alaa. Esiintyminen on tosi painava hetki joskus. Miten sä oot handlannut sen ylipäätään esiintymisen? Jännittääkö sua esiintyminen ylipäätänsä? Ennen jännitti, mutta sen jälkeen kun mä tein sen vähän isomman roolin Sykkeessä, sen jälkeen ei enää jännittänyt. Jotenkin mä tajusin siinä vaiheessa jotenkin, tiedätkö, että this is what I was, you know, supposed to do in the first place. Ja se oli jotenkin, tiedätkö, sellainen, joka tuli mun mielestä luonnollisesti. Ja mä en tuntenut mitenkään paineita siitä sen jälkeen enää. Että näyttely itsessään ei tuo mulle paineita. Mutta jotenkin sitten jännästi kaikki sellaiset vähän pienemmät asiat tuo mulle paineita. Esimerkiksi? No se, että me juontaisi jotain. Et nyt mä kun mietin, ehkä voisin, ehkä en. Siinä on vaan se, tiedätkö, että se ei ole enemmän comfort zone. Niin tiedätkö, siinä voi tulla vähän paineita. Mutta siinä näyttelyssä, että se tulee jotenkin vaan niin luonnollisesti, että mä pystyn, tiedätkö, jotenkin eläytyä siihen. Onko se jotenkin selkeämpää se tekeminen sulle näyttelyssä? Joo, että se on mulle paljon helpompaa tehdä sitä, koska mä oon tehnyt sitä... nautit enemmän. Joo, että se on jotain silleen, että okei, no niin mä teen näin. Silleen mulla niinku käy koko ajan päässä, mitä voisi tehdä tämän erilaisen, voisi pistää tähän jotain tällaista esimerkiksi. Jotenkin tiedätkö, kaikki vastaukset löytyy heti päästä. Mutta kun puhutaan jostain toisista asioista, tiedätkö, esimerkiksi jos mä kuvaisin, nyt kun mä oon aloittanut kuvaan nyt tässä väitellen, niin mulla ehkä vaikeuksia ehkä siinä esimerkiksi kuvaa jotain vähän ehkä kuuluisampaa henkilöä kuin minä itse. Että voi olla, tiedätkö, muuta jopa, että miten mä saat, tiedätkö, tuotua. Miten sä oot otettu yhtä hyviä kuvia kuin joku toinen, joka on ottanut siitä kuvia. Tuollaisia paineita esimerkiksi on tullut. Mutta siellä, vaikka siellä olisi ihan kuka tahansa, tiedätkö, julkis, ei mua haittaa. Koska mä tiedän, mihin mä pystyn. Tuo ehkä kuulostaa ehkä ylimieliseltä. Mutta jotenkin mä oon, tiedätkö, niin varma siitä, että mä pystyn tehdä, tiedätkö, sen... Sä tiedät, mitä odottaa itseasiassa. Joo, ja musta tuntuu, että se on hyvä juttu. Myös siinä niin kuin kuvaushommassa sä et ole ihan varma, että onko tämä niin kuin tarpeeksi. Joo, sitä, mitä odotetaan, että onko odotukset liikaa. Joo. Yleensähän pettymykset tulee silloin, kun odotukset on vähän liian korkealla. Joo. Ja sitten se tulo. Niin, sen takia hyvä nyrkkisääntö on silleen, että... Tämä maailmassa on paljon virheitä. Ei. Ja no siis varmasti. Siinä on jotain pointtia. Mutta silleen, että lupaa vähemmän ja antaa enemmän. Joo. Tiedätkö, mitä meinaan? Niin sitten sulla on odotukset pienet ja sitten sä saat tosi paljon. Joo. Ja sitten on silleen, vau, wow, tämä on tosi hyvä. Se on aina sitä, mihin sä vertaat. Joo. Niin kuin asioissa ylipäätänsä. Et se on totta. Mä oon mennyt vähän niin kuin silleen nyt, että mä en odota mitään. Et mä vaan toivon, että mä tein parhaani. Ja jos en, niin sitten, ja ensi kerralla sitten paremmin. Ja jos meni, niin sitten se on hyvä. Onko sulla kuitenkin ollut sellaisia keissejä, että vitsi, tämä meni nyt huonosti? On koe-esiintymisissä esimerkiksi. Onko koe-esiintyminen vähän vaikeampi kuin itse esiintyminen? Mitä sanoisit? Joo. Ei, mun mielestä ei ihan, mutta sitten taas joo, koska se riippuu. Jos mä saan matskua, en mä tiedä, mitä mä teen. Ja siinä on vähän silleen, että mä oon ollut, onko se mua ärsyttää, että miksi mä nyt teen enemmän juttuja somessa, on koska mä haluan enemmän näkyvyyttä. Ja kun mä kävin ennen koe-esiintymisissä, niin siinä oli silleen, että okei, mä halutaan, että sä teet näin.
ja ne antaa mulle jonkinlaisen tekstin. Ja sitten jotenkin se ei vaan kuulosta, tiedätkö, mun omaksi suus oikealta. Mm. Että se kuulostaa esimerkiksi liian suomalaiselta. Mm. Ja kun mä teen sen, tiedätkö, mä oon silleen, it doesn't feel right. Ja sitten, tiedätkö, ne sanoo vähän myöhemmin, että joo, sä et saanut tätä roolia. Sitten mua ärsyttää, tiedätkö, että mä olisi pitänyt ehkä sanoa niille, että voiko sitä vaihtaa. Tai sitten ylipäätään siinä voi käydä vaan silleen, että mä oon mennyt sinne ja sinne ehkä vaatiikin jotain muuta. Ja sitten mä en ole varautunut siihen. Mm. Ja sitten tiedätkö, taas menee huonosti. Mm. Mutta onkohan tuossa niinku opi, onko siinä semmoinen oppi, että ehkä selvittää, mitä ne hakee vähän paremmin, niin kuin kysyy vielä enemmän? Joo, sillä varmaan pääsee vähän lähemmäksi. Niin kuin sitä mä aloin tekemään sitten sen jälkeen. Mm. Mä aloin kysellä, että joo, haluatteko te näin, että mä teen tälleen, vai haluatteko te, että mä teet sä esimerkiksi teen monologin, tai aiheeseen liittyen. Ja myös se, että sä oot niinku näyttelijä, niin periaatteessa sillä ei ole mitään väliä, mihin rooliin, tai miten sun pitää, tai siis sun pitää olla aina valmis ihan mihin tahansa rooliin, tiedätkö? Lähtökohtaisesti. Että sun pitää olla valmis vaikka puhua niin suomalaisittain kuin mahdollista, siis tai sitten, tiedätkö, niin kuin esittää vaikka kiinalaista, vaikka sä et ole kiinalainen, tiedätkö? I don't know, tiedätkö? Siis mä muistin, kun olin puhelinmyynnistä, että kun mä huomasin, että mä mun nimellä ei oikein saa myytyä mitään. Mm. Mä olen leikkiä suomalaista. Mm. Mä olin, tiedätkö, aina kun vastasin puhelimeen, mä olin silleen, Markku Pekkinen, morjesta, mä myyn tässä tällaista, miten se oli? Mä soittelin tällaisella ihan mukavalla ilmoitusluontoisella asialla, että olisi myynnissä tällainen asennetta kampanjalehti ja haluaisimme, että sinä ostaisit. Mä menin ihan, tiedätkö, ne bare, kaikki on take my money. Joo, take it. Take my money. Se oli, tiedätkö, ja siinä on siitä, nämä on sellaisia asioita, mitä mä aina mietin, tiedätkö, taaksepäin, että miksi mä haluan, tiedätkö, mennä näyttelyalalle tai yleensä ylipäänsä elokuvateollisuuteen. Mutta sinua ei kiinnosta kuitenkaan teatterinäyttely. Ei. Miksi? Se on vaan kiinnosta. Jotenkin, mä oon käynyt teatterissa. Mm. Se on kiinnostavaa. Mä oon tehnyt itse sitä. Mutta musta tuntuu, että se on enemmän... Siinä on omat haasteensa. Joo, siinä on omat haasteensa. Sä et pysty niinku retakea tai ottaa uudelleen joku kuvaus, vaan sun pitää elää siinä. Joo. Mä itse henkilökohtaisesti mun mielestä teatteri on just sen takia vielä mielenkiintoisempaa, koska siinä sä et ikinä pysty tehdä sitä täydellisesti. Joo. Tiedätkö, mitä meinaa? Joo. Ja sit se kuitenkin, että sun pitää antaa kuitenkin semmoinen kuva siitä, että se on mennyt täydellisesti. Joo, niin kuin joo, koska se kaikki ei kukaan huomaa. Ja sitten se on sellaista, niin kuin, se on keikkaa. Tiedätkö, mitä meinaa? Se on niin kuin, että esiintyisi ihmisten edessä. Joo. Siinä on vain joku toinen asia siinä, tiedätkö? Niin kuin, mä itse henkilökohtaisesti nyt, niin kuin, pidän siitä. Mä puhun aika paljon, mä puhun ja... tämä kuulostaa siistiltä, mä oon puhuja. Mutta siis mä puhun ja edustan niinku erilaisia tahoja eri paikoissa ja välillä juonnan. Yeah. Niin juonto on mun mielestä sellainen, mistä mä dikkaan hirveästi. Okay. Mutta puhuminen ja esiintyminen, toi on niinku, mua pelottaa se vieläkin, nyt kun mä mietin. Ja varsinkin, jos mulle maksetaan siitä, tiedätkö, mulle tulee paineet. Jotenkin mulla on vähän lähtenyt ne paineet sen eka keikan jälkeen. Tiedätkö, milloin mun lähtee paineet pois? Silloin, kun mä näen, kelle mä puhun. Okei. Okay. Mulla on niinku, ennen sitä mulla on hullut paineet. Sitten kun mä näen sitä, ne on vain ihmisiä, tiedätkö? Joo. Ja sitten kun mä menen sinne, mä huomaan, että mä oon tyyli enemmän itsevarmampi kuin ne, jotka katsoo mua siellä. Niin. Tiedätkö, ei kuulostaa vähän ylimieliseltä. Mutta sun pitää olla tietyllä tapaa silleen, että niinku, et, hei, joku voi huutaa tuolta, joku voi olla mun kanssa eri mieltä, mun on valmis olla niinku skarppina ja valmis niinku vastaa asioihin. Ehkä se isoin juttu, mikä auttaa mua rooleissa, on se, että se, mitä ne kuvaa, that ain't me, se on rooli. Joten mä eläydyn siihen rooliin. Mm. Eli ne ei kuvaa mua, vaan ne kuvaa mun rooliin. Mm. Jotenkin se tuo mulle sellaista mielenrauhaa. Mm. Ja tiedätkö sille, että mä vaan nyt esitän jotain roolia tässä. Mm. Ja tiedätkö, mä pystyn sitä kautta, tiedätkö, näkee asiat eri näkökulmalta. Mm. Ja tiedätkö, ottaa asiat ehkä vähän paremmin vastaan. Mm. Et sen takia en ehkä mä olisin niinku ollut niinku paineisia. Mä aina kun mietin tota asiaa, tiedätkö, se on myös paljon helpompi. Mm. Se on jonkinlainen, en mä sano, että se on sellainen vähän tiedätkö, vaihetta yhtäkkiä, tiedätkö. Mutta jotenkin, tiedätkö, siinä on taas sama aika järkeä. Mm. Ei, mutta hei, ihmiset on niinku kiinnostunut erilaisista asioista ja tekee erilaisia juttuja. Miten sä saat mielenrauhaa?
nämä on kuitenkin tällaisia asioita, että missä joudut jatkuvasti analysoida itteesi, ja tuo on tosi haastavaa ja raskasta tietyllä tapaa, että vitsi, mä en tehnyt tarpeeksi hyvin, tai mä en pystynyt tehdä ehkä oikein. Tietenkin on niitä hyviä aikoja, mitkä on niin kuin hyvä, joo, ja se ei paina sun mielenrauhaa mitenkään, mutta sitten on niitä keikkoja, tai missä se ei mennytkään sun mielestä hyvin. Miten sä niin kuin teet sujut itteskaan? Mä opin siitä yksinkertaisesti, että on asioita, mitkä mua on jäänyt ärsyttää, että on ollut siis esimerkiksi jotain isoja rooleja, tiedätkö, mitä mä en ole saanut, vaan sen takia, koska ei ole päätös, ei ole mun, niin tiedätkö, kyllä siinä alkaa miettiä, tiedätkö, että mistä se johtuu, koska yleensä ei kukaan sano sulle, mistä se johtuu, niin sitten se jää sun, tiedätkö, mietittäväksi, ja se on, tiedätkö, aina sellainen, että sä itse tutkiskelu. Kun ne sanoo, että joo, hei, valitettavasti sä et sano tätä roolia, toivotaan myös silloin hyvää kesää tai syksyä, mitä nyt ikinä onkaan, niin sä oot silleen, why, tiedätkö, miksi? Ja sit sä ootat, kun se leffa tulee, ja sä katsot, kuka sai sen rooli, sä katsot sitä äijää, tiedätkö, sä oot silleen, tää äijä sai sen, mä en saanut, tiedätkö, why, miksi? Mistä toi asuu, pitää mennä rikkoa sen? Ei ihan, mut silleen, no kun yksin vaan auki, bro. Eiks niin? Mut siis esimerkiksi nyt mulla oli yksi rooli, jota mä en saanut, mikä mua ärsytti. Ja mä mietin, tiedätkö, että mistä se johtuu. Ja mä aina mietin silleen, että onko se sen takia, koska mä en ollut tarpeeksi hyvä, vai onko sen takia, koska Suomessa ollaan tututtu siihen, että otetaan aina ne tietyt näyttelijät. Et se on sellainen yksi ongelma, mikä mä oon huomannut Suomessa. Että on, tiedätkö, aina saman näyttelijät. Niin mä oon tullut ainakin itse nyt siihen. Antti Tuisku. Eli ihan no, se Apu näyttelijä. Hirviniemi, esimerkiksi, sitten on, ketä muita, on moni muita näyttelijöitä, Riku Nieminen, se ehkä en näyttele niin paljon, mutta sitten on Jaajo Linnanmaa, kaikki tällaiset, ne on esimerkiksi luokkakokous, sä oot kuullut sitä leffa sorvaa. Tuntelen. Mä en hirveästi katso leffoja, ja suomalaiset leffat vielä vähemmän. So, okay. Mut, mä tiedän se, että ne pölli joulupukin jossain leffassa. Okei, esimerkiksi. Mut tiedätkö, on aina silleen, että mä mietin, että missä mä teen voisi tehdä paremmin, ja onko se, niinku, se mun syytä, vai onko se vaan sen, koska aika ei ollut oikea. Ja mä aina mietin vaan sen, että älä odota mitään, jos sä saat sen, sä saat, jos sä et saa, niin sit sä et saa. Koska ennen mä aina odotin. Mä odotin. Ja sitten petyt. Exactly. Nyt mä en odota enää. Mä oon vaan silleen, että jos se tulee, niin se tulee. Jos se ei, niin... Miten Suomessa pärjääks niin kuin ylipäätänsä niin kuin movie industries, niin kuin elokuvateollisuus? Onko se iso? Onko siinä paljon rahaa? Suomessa on... Ei ole niin paljon rahaa, kuin sä olettaisit. Jotkut tienaat, että sä... 40 tonnia vuodessa. Et tiedätkö, se vähän riippuu, että aika moni tekee, tiedätkö, sen ohella jotain muutakin. Et jos katsoo vähän tarkemmin jotain näyttelijöitä, voi olla, että sä näet sen jossain muussakin, tiedätkö, voi olla, että ne on yhtäkkiä jossain lehdessä, voi olla, että ne on yhtäkkiä, tiedätkö, jossain pikkusarjassa, juontamassa, kaikkea, tiedätkö. Et siinä on, kun katsoo, niin voi olla, että ehkä ne ei tienaa niin paljon kuin maailmanlaajuisesti porukka tienaa. Et se on aina, kun on joku kansainvälinen leffa, niin siinä tienaa kuitenkin. Sarja, Game of Thrones, mutta kun on joku, tiedätkö, salkkarit, niin tiedätkö, 5 miljoonaa ihmistä Suomessa, niin kyllä se raha, tiedätkö, summa näkyy sit siinä, tiedätkö, myös siinä sarjassa. Miten ootko miettinyt kansainvälisyyttä? Kansainvälistymistä, joo. Se on vähän niin kuin mihin mä tähtään. Okay. Että mä en halua niin kuin jäädä Suomeen näyttelemään. Mikä sun game plan on siinä? Tai miten sä näet, että sä saavuttaisit sen? No tällä hetkellä... Mun game plan olisi se, että mä otan täältä ainakin muutaman roolin vielä, ja sitten sitä mukaan mä muuttaisin tästä ulkomaille, ehkäpä Englantiin. Ja sitten ennen kuin muutan sinne, mä yritän saada ainakin nytten paikan teatterikoulusta, ja sitten sitä kautta, jos mä saisin vaihtovuoden ulkomaille, niin se, sitä mukaan jo vähitellä. Et ehkä olisi pitänyt aloittaa vähän aikaisemmin. Älä mieti että, niin kuin, että mitä mun pitäisi tehdä, mitä mun olisi pitänyt tehdä, vaan mieti, käytä sun energiaa siihen, että mitä sä voit tehdä, tiedätkö, koska sen miettiminen ei auta sua mitenkään. Joo, siis toi on totta. Kaikki, mikä on, niin kuin, mitä mä oon tehnyt, on tuonut tähän pisteeseen. Niin, tiedätkö, ja ne on kokemuksia. Joo, että mä en voi olla, tiedätkö, mä en kadu mitään, mitä mä oon tehnyt,
Okei, okay, ehkä vähän jotain, mutta siis mä haluan katua mitä mä tuun tekemään. Kaikki haaraamaa sieltä, mitä sä oot tehnyt, niin sä kadut. Ei, ei, of course. No niin. Mä meinaan, tiedätkö, mä sanoin väärin. No ei, just messing with you. Mä en halua katua asioita, mitä mä tuun tekemään turvallisuudessa. Mm. Koska mä... Oot sä olikin vanhankodissa duunissa? En no, mutta mä oon itse asiassa sellaisessa duunissa, mihin tulee, niin kuin, mä joudun neuvoa niin kuin vanhempaa porukkaa niin kuin tableteissa, kännyköissä, tietokonejutuissa. Mutta okay. Joo, siis nähnyt okay. Vanhuksia lähempänä. Mutsi lähe, lähehoitaja. Se sai mut hankittu mun ekan kesäduunin, tiedätkö, tuolla vanhainkodista. Yeah. Ja mä olin siellä 2 kuukautta. Mm. Jotenkin sen jälkeen, tiedätkö, mä näin asiat eri tavalla. Okei. Okay. Kuvittele, tiedätkö, että sä näkisit niin kuin katumusta jonkun silmissä. Mm. Niin kuin, kirjaimellisesti the regret in their eyes. Sä jotenkin näet sen, että ne on sängyssä, ne ei pysty tehdä mitään. Ja sä vaan näet, että sen silmistä, että se katuu, että se ei pystynyt tehdä näitä asioita. Että se on siinä, että se kertoo sulle asioita, mitä sä halusit tehdä. Mm. Mitä se teki, ja että sä olisi halunnut tehdä jonkun asian eri lailla. Kaikki ne ihmiset, että siellä, ne on niin kuin niiden time, silleen, että se, niiden aika loista on mennyt ohi. Ja ne istuu prima, aika joo, ohi. Joo, ne ei enää tiedä, että se on eräpäivä mennyt. Ja sori, jos sanoo tolleen, mutta ei silleen, tiedä, että se oli jotenkin shokeraava. Jotenkin tuli mulle shokkina. Mä oon 17-vuotias junnu, tiedä, että ei 18, mä olin just täyttänyt. Mä katson niitä, tiedä, että mä itse säikähdän. Mä en halua, tiedä, että itse tollaista tilannetta. Mä en halua, tiedä, että mä tuun katua mitään. Sä et halua olla henkisesti tollaisessa kunnossa. Joo. Mä haluan, että mietin, miksi mä en tehnyt tätä, miksi mä en tehnyt tota. Mä haluan vaan miettiä, että okei, mä tein sen, se ei onnistunut, mutta mä kokeilin. Mm. Ja jos se ei onnistu, at least mä tein. Mm. Ja se on niinku se juttu, mitä mä nyt yritän tehdä. Että jos mä kuseen jossain, I don't care, kunhan mä teen sen. Mm. Ja niin pitkään kun mä teen sitä, niin tiedät sä, myöhemmin mä voin miettiä, että mä olisin pitänyt tehdä tätä eri tavalla tai tälleen. Mm. Mä teen sen, tiedät sä, loppuun asti. Mm. Että se on jotenkin tiedät, sellainen asia, mikä tuo mulle jotenkin mielenrauhaa, se, että mä en odota mitään ja mä teen parhaani mukaan. Mm. Ja mä opin virheistä. Ja sä tiedät mitään silleen niin kuin myöhempää ajateltavaksi, ei vitsi. Ei, mä käännän kaikki kivet. Joo, kääntää kaikki kivet kaikki. Ja katsoa, mitä joo, kaikki. Hei, mulle oli sellainen ehdotus, että kirjoita käsikirjoitus tähän meidän Kontulasta joku sarja, tiedätkö? Niin kuin ei se tarvitse olla iso, nehän pieni. Tiedätkö, meillä on kameroit, jollain sun kaverilla on kameroit, mulla on kamera, mulla on jotain äänilaitteet tälleen. Ja tiedätkö, let's make it happen, tiedätkö, aletaan vetää pient prokkis, tiedätkö, ihan läpällä. Tiedätkö, ja sitten niin kuin, se voi olla vaan silleen, että se on vaan jossain kämpässä kuvattu. Tiedätkö, hyvät tarinat ei välttämättä vaadi niin kuin, että paljon. Se ei laadusta kiinni. Se on vaan sun luovuudesta kiinni, tiedätkö, kuinka luova sä oot ja miten sä osaat niin kuin, muuttaa asioita. Ja. Ja toi on niin kuin, vähän niin kuin mun yksi isompi tavoite silleen, että mä halusin niin kuin, luoda semmoisen mediafirman, niin kuin, että missä on monta eri juttuja ja eri tekijöitä. Itse asiassa Hassanin kanssa ollaan puhuttu tästä asiasta, että mitä me voidaan tehdä. Ja sitten just löytää... Tällainen yhteisönä. Niin, yhteisönä ja sitten silleen, tiedätkö, itää katsotaan alaspäin, tiedätkö. Mut no, kohta ne katsoo ylöspäin. Kohta ne katsoo ylöspäin. Meillä on täällä räppäreit, meillä on mallei. Mm. Mitä muut? Kuvaajia, podcastajia, kaikkea. Nyt tarvitaan näyttelijöitä ja sitten, tiedätkö, just podcasti. Me tarvitaan, että täällä on kaikki, media pyörii idässä, nykyään, oot huomannut. Joo. Mä oon tosi iloinen, että niinku meidän kaltaiset junnut, me tehdään tätä, koska tämä merkitsee meidän kaltaisille junnuille paljon, tiedätkö, että ne näkee roolimalle, että ihmiset on tekemässä ja uskaltaa tehdä asioita, ja eikä tee vaan niitä asioita, mitä omat vanhemmat tekee, tiedätkö, niin kuin, ja ei siinä mitään pahaa, tiedätkö, jokainen tekee tyylillään ja omia asioitaan, mutta siis... Kaikki ei tarvitse olla lääkäri. Niin, I mean, tiedätkö, mä en ole... Se on, tiedätkö, että kunhan niin kauan, kun sä teet jotain, mistä sä tykkäät, tee sitä. Yeah. Kunhan se tuo sulla rahaa, mutta siis tee sitä. Mm. Jos ei tuo, tee jotain, mikä tuo sulle mielenrauhaa. Mm. Sä et halua olla 30 ja miettii, tiedätkö, että mä tein kaiken tän sen takia, koska mun vanhemmat halusivat, että mä teen tämän. Mm. Ja nyt sä oot vihainen niillä sun loppuelämä. Joo, se on varmaan surullisia asia, mitä pystyy olla. Joo. Jäikö meiltä mitään sellaista, mitä sä halusit vielä kertoa tähän loppuun? Mitä mä haluaisin kertoa tähän loppuun? Mm-hmm.
Rehellisesti. Tiedätkö, jos mamu sanoo rehellisesti sen jälkeen kaikki, mitä se on kusetusta. Eikö niin? Nyrkkisääntö. Niin, ei sinänsä niin paljon sanota. Ehkä enemmän neuvoa. On tiedätkö, moni ihmisiä, jotka tekee kaikkea nykyään. On porukka, jotka haluaa räppää. On jotkut, jotka haluaa näytellä, kuvaa, malli. You name it, kaikki. Mä haluan vaan sanoa, että tärkeä juttu, jos mitä muistaa, on vaan consistency. Mm. Tiedätkö, pidä rutiiniskin. Kuvittele, että se on niin kuin koulu. Sä käyt joka päivä koulussa, totut siihen. Sä pesät hampaat joka päivä. Silleen, että sä enää mieti, että sä pesät hampaat joka päivä. Mm. Ja mä toivotan, että sä jatkat sen hampaiden pesun. Joo. Mutta tiedätkö, tee siitä sun jutusta, siitä jutusta, mistä sä dikkaat, tee siitä samanlainen. Älä enää mieti sitä, että aah, mä tiedätkö, teen taas tän, tai sit, että sä skippaat seuraavan päivän. Vai että sä skippaa hampaiden pesemistä, eikö niin? Niin pidä sun jutusta samalla lailla kiinni. Tee jos sä skippaat, me lyödään sun hampaat sisään. Eikö niin? Yhtäkkiä hammashar... Niin tarvii enää hampaat pestä. Hei, onko sulla mitään tota shoutouts you wanna give? Rosé on sanottu. Rosé. No ei. Mä haluan tiedä, että sä altaa shoutouti oikeastaan kaikille, jotka supportaa toisiin nykyään. Mm. Et, ei ole varsinaisesti ketään. Niinku. Mä haluan oikeastaan kiittää kaikki, jotka supporttaa toisiin nykyään. Nykyään porukka, mitä ne tekee, on se, että ne... Kilpailee. Ei, vaan se, että ne jakaa toistensa saavutuksia somessa. Mm. Et mä haluan antaa shoutoutin niille, jotka tekee tota ja jakaa toisten henkilöiden saavutuksia. Oikeasti tuo enemmän motivaatio ihmisille jatkaa niiden niin, että sä omaa gamea. Ja se tuntuu eikä enää tunnu vaan siltä, että sä teet et tee kellekään tätä, vaan se oikeasti tuntuu siltä, että sä teet jollekin yleisölle tätä, kun porukka jakaa niitä. So, shout out to everyone, rehellisesti. Yes. My man, ancient ja minister. Ja shout out to Muttaki Khan Vision. Yeah. Pitäkää mielessä. Subscribeatkaa. You know how it is. Hei, kiitos tosi paljon, että pääsit tulee. Ja we need to work on that series. Mieti. Pidä sun mielessä. Ja mä voin itse asiassa tulla mukaan tohon, jos katsotaan. Miksei? Tulee hyvää settiä. Alright, kiitos sulle. Ei mitään. Hei, mua kiinnostaa, mitä tää episode herätti sun sisällä. Ja kommentoi tähän videoon. Mä lupaan, että mä vastaan. Ja jos sä et oo subscribannut mun YouTube-kanavaan, niin muista subscribea. Anna thumbs upi tai thumbs downi. Kerro mikä meni hyvin, kerro mikä meni huonosti. I'm ready to learn.